No niin, Pekka Liikanen, finaali aamu Oulussa. Miltä järjestelyt näyttää? Järjestelyt näyttää hyvältä. Jää on loistavassa kunnossa ja uskon, että ei tule sen suhteen mitään ongelmia. Ja lisää katsomoita on tuotu. Nyt toivotaan vaan, että yleisö jalkautuu runsaasti tänne paikan päälle. Kyllä, kyllä. Mitä veikkaat ottelusta noin pelillisesti ja kenties lopputuloksen kannalta? No, pelistähän tulee tasainen. Molemmat on hyvin puolustavia joukkueita ja veikkaan, että aika vähän maallinen ottelu tulee. Että jos jompi joukkue tekee yli 5 maalia, niin viihdyttelee kyllä. No. No, jos pelataan vähän tätä kautta vielä. Tässä nyt on runkosarjan 3. ja 4. vastakkain. Onko se yllätys? No onhan se yllätystä. Kyllä ihan sarjan loppuun kun tarkastelin, niin Kamppareilla oli 8 ottelun voittoputki ja Akilleksella on hyvä kausi muutenkin ja varsinkin kotikentällä, niin kyllä se minulle ainakin yllätys oli. No. No entä entisenä oululaisena, Pekka, miltä tuntuu seurata tätä finaalivalmistelua ja touhua täällä? No hyvältähän se näyttää, että onhan täällä, jos ajatellaan Oulun katsomaan esimerkiksi, niin se on ihan suomalaisesta jääpallokentistä ihan huippuluokkaa ja siinä mielessä puitteet on ihan kunnossa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.